Hei Mia. Moi! Mikä update? Mikä päivä tänään on? Olisiko day? 17. 2 on jäänyt välistä. 15, 18. 18. Täysikäisiä. Tänään oltiin 2 tuntia treenaa. Ja niin kuin näette, Mia istuu matolla. Ja me ollaan 5H maajoukkueen kanssa ollut treenaamassa tää 2 tuntia. Mutta me saatiin matto ja meillä oli tilaa treenaa. Eikö se ole kiva? Ihan mahtavaa. Teema oli I make it look easy. Me ollaan tehty nyt tänään ja eilen ihan onnistuneita kertoja, niinku puhtaita tai silleen, että kaikki stuntit onnistuu. Niin... Hieman sellaista siistimistä vaatii. Vähän steppailua, vähän huojumista, mutta stuntit ei ole tippunut. Siis lisää niinku kertoja. Tänään tehtiin ihan sairaasti, koska meillä oli eka tunti ilman mattoa ja tehtiin se alku. Kaikki muu periaatteessa ilman sitä arabisuoraa, mikä me voidaan tehdä. Mia voi tehdä ainoastaan tällä madolla. Katsoitte meidän PM-ohjelmaa, niin siinä on ainakin se ensimmäinen ero on se, että tehdään se arabivoltti suorana. Joo. Mia ei ota kerää siinä. Ja se on myös yhtä lailla ohjelman lopussa. Nyt ei tule muuten paljon pidempi update, mutta ei haittaa. Tää on tällainen haastattelu. Pitäisikö meidän tehdä jotain? Käydäänkö haastattelemaan nopea 5H? Heippa MI5H! Te pääsette meidän Day 18 updateen. Lähettäkää terveisiä kaikille. Erittäin hyvin, tosi hyvä treeni. Ei. Älkää paljastako, ei tarvii mitään paljastaa, mutta näyttäkää. Joo. Hyvä! Nousijan kommentit, miten meni? Hienosti. Hienosti! Toi näyttää hyvältä. Oli koko kierre huonosti. Mä kuulin, että sanoa huonosti. Mäkin kuulin sanoa, että huonosti. Kuuluu siihen, että tää. Miltä se Mia näytti? Joo, se on makea. Se näyttää just siltä, että se aikaa olla täydellinen 3 viikon kuluttua. Kyllä. Ja mihin me lähdetään 3 viikon kuluttua? 21 päivää, baby! Ja treenataan näin myöhään kisalle, 10:10. Oota. Mulla on hiki. Bye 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 bye.